Rohkeus on sitä, että uskaltaa rakentaa uutta kaikissa tilanteissa, sekä silloin, että kun on onnistunut ja erityisesti silloin, kun on epäonnistunut. Olla näkemyksellinen ja olla täysillä mukana tässä muutoksessa ja nimenomaan kuulla asiakkaita. Rohkeus on ihan täyttä itsensä likon laittamista, hyppäämistä myöskin niin sanotun epämukavuusalueelle. 2004 vuonna, kun lähdin Nokialta, kun kaikki oli vielä hyvin, ja lähdin rakentamaan itse omaa yritystä, jossa meillä on nyt 50 ihmistä töissä. Se on ollut hyvin opettavainen matka, että se on mahdollistanut uusien asioiden oppimista sekä soveltaa kaikkea sitä, mitä aikaisemmin on oppinut, mahdollistanut sen, että tapaa mielenkiintoisia ihmisiä. Tässä niin kuin uudessa digiajassa, kun ollaan, niin sitä niin kuin rohkeutta ja eteenpäin menemistä tarvitaan, koska koko ajan tapahtuu jotakin uutta. Me ollaan Slashissa, se tarkoittaa, niin kuin, se on tulevaisuutta, nähdä ne älyttömän isot mahdollisuudet, mitä tulevaisuus tarjoaa. Ja se, että meidän pitäisi suomalaisina ymmärtää se, että ensimmäisen kerran näissä teollisissa vallankumouksissa niin Suomi on siellä edelläkävijä. Suomella on annettavaa muille. Kaikilla teistä on mahdollisuus rakentaa uusi 100 miljoonan euron business. Ja te tarvitsette siihen idean, te tarvitsette siihen kumppanitöiden kanssa se tehdä ja te tarvitsette siihen rahoituksen. Kun nämä kolme asiaa on selvillä, niin 100 miljoonan euron bisneksen voi tehdä.